Nyt on vappu vietetty ja mä ajattelin tehdä tähteistä, mitä on jäänyt vapulta, niin semmosia kuin jauhelihaa tortilla kolmioita. Ja tämä ohje on tullut mulla vastaan täällä netin ihmeellisessä maailmassa. Itse asiassa Instagramissa, mutta on joskus tullut vastaan myös täällä YouTubessakin joltain ulkolaiselta sivulta. Niin mulla jäi siis, vappuna tuli tehtyä, aina tulee varattua tortilloja ja kaikkea, niin mulla on tässä niin jäi vielä 4 tämmöistä tortillalettua. Ja tämän halkaisia on 20 senttiä. Niin mä teen näistä tietenkin sen. Ja sitten mulla on tässä kevyttä jauhelihaa, 300 grammaa. En tiedä meneekö kaikki siihen, kun mä paistan sipulien ja valkosipulien kanssa. Että jos sitä jää, niin sitten varmaan jos sitä jää, niin huomenna sitten keitän pienen määrän pastaa ja laitan siihen kermaan ja jätän jauhelihaseoksen, mitä nyt sitten paistan. Elikkä kaikki menee kuitenkin, mutta kaikki paistetaan. Eli tässä on 300 grammaa naudanjauhelihaa kevyttä. Sitten siihen tulee tämmönen pieni pala sipulia, kun mä paistan sen. Ja 3 valkosipulin kynttä. Sitten mulla on jäänyt tässä näin hernemaisipaprikaa. Mä oon höyryttänyt tämän jo edellisiin ruokiin, mutta tätä on vielä täällä semmonen 2 desin verran, niin mä laitan sen tietenkin sinne. Sitten mä laitan siihen vähän persiljaa. Ja sitten mulla on täällä miniluumutomaatteja, niitä pilkon sinne. Sitten tässä on tomaattipyrettä, sitä laitan siihen, kun paistan ton jauhelihan. Sitten mulla on tässä tämmöstä Coopin sinihomejuustoa. Tämä on hyvää. Tämä on semmoista, mitä mä käytän paljon. Ja sitten mulla on majoneesia, niin mä varmaan pikkusen laitan näihin tortilloihin. Sitten kun mä teen, niin sinne pohjalle tätä majoneesia. Tämä nimittäin mukavasti vähän sitoo sitten sitä. Tai sitten mä laitan jo tohon, kun mä paistan ton jauhelihan. Katsotaan sitten. Sitten mulla on täällä vähäsen koudajuustoa. Mä raastan tämän. Tai sitten mä otan vaan viipaleita tänne näihin sisälle. Ja sitten mulla on tässä mozzarella juusto raastetta. Niin mä laitan tätä raastetta sitten sen paistoksen päälle. Ja se kootaan, tehdään niitä kolmioita. Ja sitten mä laitan ne tänne uunivuokaan. Mä pistän tänne uunivuokaan pikkusen öljyä pohjalle. Ja sitten kootaan ne tortillakolmiot tähän näin ja uuniin 180 astetta ja semmonen 10-15 minuuttia. Ihana ruoka tulee siitä. Ja sitten tämän jauhelihan voi paistaa sitten oman mielensä mukaan. Jos haluaa tulista, niin laittaa tulisuutta lisää. No mulla on täällä näin niin jäänyt. Täällä oli 4 tämmöistä mietoa peperonia. Niin mä laitan ne sinne. Eli täällä on 4 tämmöistä. Nämä on mietoja. Niin mä pilkon nää sinne mukaan. Niistä tulee mukavaa makua. Niin saapahan ne sitten pois. Eli mä nyt ensimmäisenä paistan tuon jauhelihan. Ja mä en nyt kuvaa tuota pilkkomista ollenkaan tällä kertaa, että siirrytään seuraavaksi tuohon pannulle, kun mä oon pilkkonut noin ja sitten paistetaan tuo jauheliha ja maustetaan se. Nyt on pannu tuossa hellalla, laitoin siihen vähän kasvisrasvaa ja sitten paistetaan siinä sipulit.
ja tuo jauheliha. Ootetaanko se kuumenee kunnolla. No niin, sinne meni nyt sipulit. Ja mä laitan tähän toiseen reunaan sitten tämän 300 grammaa jauhelihaa. %9 naudanjauhelihaa. Ei olekaan, kun tää on nautasikajauhelihaa. No, sillä ei ole mitään väliä. Hyvän näköistä se. Oli punalapputuote tuossa lähikaupassa, niin pakkohan se oli ostaa edullisesti. Eli sikanautajauhelihaa 9%. Antaa siinä nyt kypsentyä. Siinä saa vielä ruskistua, mutta mä lisään nyt sinne tämän valkosipulin. Noin. Ja tomaatteja oli. Mulla oli tässä 12 miniluumotomaattia pilkoin. Niin laitetaan ne sinne kanssa ne pehmenemään. Ja aina kun laittaa ton valkosipulin, niin voi että miten ihana tuoksu tulee. Kaikkihan siitä ei tykkää, mutta meidän perheessä tykätään. Antaa siinä nyt taas muhia. Mä laitan tässä vaiheessa myös pari töräytystä tätä tomaattipyrettä. 2 ruokalusikallista riittää. Se tuo hyvää makua. Antaa siinä taas vähän aikaa paistua. Antaa näiden tomaattien tällainen kypsyä tässä, että ne tällainen, että ne rupeaa hajoamaan, niin se on hyvä. Nyt lisätään sitten. Tässä oli mulla persiljaa vähäsen ja 4 noita. Mitäs ne nyt oli näitä? Mieto peperoni. Tämmösiä oli 4 kappaletta, niin ne pilkoin sinne. Ja sitten tulee nämä herneet, hernemaispaprikasekoitusta. Jäi eiliseltä, niin laitetaan ne sinne. Tulee vähän väriä. Jos ei ole tätä esimerkiksi, niin sitten mulla on aina täällä
yllyssä myös tämmöistä säilykemaissia, niin tätäkin voi laittaa, että saa vähän väriä, mutta nyt ei tarvitse tätä käyttää. Näin. Ja sitten mausteet. Ja mulla on tässä mausteet. Tässä on savupaprikaa, suolaa, mustapippuria, oreganoa ja mitäs tää oli tää juustokuminaa tässä. Ja jokaista on puoli teelusikallista. Eli suola, savupaprika, juustokumina, oregano ja mustapippuri. Juustokumina sopii hyvin tämmöisiin ruokiin. Ja jokaista oli puoli teelusikallista. Ja sit mä maistelen, että pitääkö laittaa lisää, mutta ainakin sen verran. Ihana tuoksu tulee. Antaa taas vähän aikaa siinä muhia. No niin. Ja mä luulen, että tämä on valmis. Mä en laita tähän mitään nestettä nyt, koska tämä menee tuohon täytteeksi. Ja mä nyt maistan sitä. Onpa hyvä. Ihanat maut. Ei tarvitse lisätä mitään, koska mä lisään sitten sinne vielä vähän tätä sinihomejuustoa. Ja juustoa tulee vielä, niin ei tarvitse nyt tähän lisätä mitään. Tämä on valmis. Levy pois päältä. No niin, täällä nyt on tämä täyte. Tää on vähän tässä ehtinyt jäähtyä. Sitten mä voitelin sillä kasvisrasvallani tämmösen vuuan. Tää on 26 senttiä halkasijalta tämä tämmönen vuoka. Se on pizzapelte nimeltään. Ja sit mulla on tässä nämä tortilla lätyt. Näitä on 4 kappaletta. Ja tortillalättyjä. Sitten mulla on täällä, mä leikkasin sen koudajuuston, niin juustohöylyllä tommosia paksuja paloja. Mulla on semmonen juustohöylä, millä tulee paksuja paloja. Ja sitten on toinen juustohöylä, millä tulee vähän ohuempia paloja. Tällä tulee tämmöisiä vähän paksumpia paloja. Leikkasin valmiiksi. Sitten mulla on täällä vettä. Eli noi tortillat sitten käytetään tuossa vedessä ennen kuin täytetään. Ja sitten laitetaan täytteineen tähän vuokaan. Ja mä nyt leikkaan nämä puoliksi ensin. Tossahan. Otetaan tosta. Nämä on nyt tämmöisiä 20 sentin. Eli ei ole hirveän isoja, mutta käytetään pois. Eli tulee 8 tämmöstä. Sitten mä käytän tämmöisen nopeasti tässä vedessä. Näin. Näin. Sitten mä laitan tänne pohjalle tämmöisen juuston. Ja laitetaan tätä täytettä tähän. Ja mä tiedän jo nyt, että tätä varmasti jää tätä täytettä. Mutta mä tosiaan teen sitten, keitä huomenna vähän pastaa ja laitan ton vähän kermaa tähän lisää ja sitä pastaa. Ja ai että siitä tulee sitten hyvää. Näin. Ja sitten laitetaan tätä sinihomejuustoa. Ja jos ette tykkää sinihomejuustosta, niin sitten voi laittaa ihan tavallista. Mä laitan vähäsen tätä.
ja pikkusen vielä juustoa tohon, että se sulaa mukavasti sinne. Sitten, näkyykö? Vedetään täältä näin. Ja täältä tää toinen tähän näin. Sitten saumapuoli alaspäin tänne vuokaan. Jos taisi semmonen lasivuoka, mikä on yleensä 24 senttiä, niin mä varmaan laittaisin reunaan asti. Mutta mä nyt aloitan tästä, että mä jätän tuonne pienen reunan ja näitä tulee tähän 8 yhteensä. Eli käytetään tuossa vedessä. Näin. Pistetään juustoa tänne. Täytettä. Pikkusen isommat tortillat on hyviä varmasti tässä. Mä teen siis ensimmäistä kertaa. Mä en ole aikaisemmin tehnyt tätä. Mä oon vaan nähnyt tuolla internetin ihmeellisessä maailmassa, että näitä on tehty. Ja täytteeksihän voi valita ihan mitä vaan. Ja tämä täyte on ihan mun oma keksimä siis, että kaikkeahan sinne voi laittaa mitä haluaa, mitä kaapista löytyy. No jauhelihaa niissä on yleensä ollut suuri osa. Ja sitten kanajauhelihaa tai kanasuikaleita. Oho, sieltähän tuli kunnon könä. Näin. Ja sitten laitetaan kiinni. Ja laitetaan tänne vuokaan. Näin. Ja jatketaan. Nyt meni paremmin. Ei se haittaa, jos se jää tuota auki. Tähän voi tosi hyvin käyttää kaikki juusto ja jämät. Ja kun tää on tällainen kostea, niin tää tarttuu paremmin kiinni toisiinsa. No niin, tässä on 4. 4 tortillaa nyt ja mitä mä oon kattonut, niin yleensä niin kuin 3 tortillasta kun laittaa, niin tulee semmoinen tasainen rinkula. Nämäkin sai tosi hyvin tähän laitettua. Ja tänne jää keskelle tommonen aukko, niin mä laitan tänne tomaatin.
Mä nimittäin tykkään tomaatista, musta on ihanaa kun se pahtuu uunissa, niin mä voin syödä sitä itse sitten tossa. Ja puolet meni tästä jauhelihasta. Ja tästä mä teen nyt sitten huomenna niin pastaruuan. Keitän pastaa, pistän tämän pannulle, laitan sitä pastavettä ja kermaa ja siinä on hyvä lounas. Ja tässä on meille illallinen. Näin. Nyt laitetaan tähän vielä juustoraastetta päälle ja uuniin 180-200 astetta, semmoinen 10-15 minuuttia. Ja sitten jos haluaa vielä lopuksi, että tulee semmoista väriä pintaan, niin sittenhän voi laittaa vaikka rillivastuksen alle. Ja mulla jäi siis mä käytin niitä kannikoita, niin mulla jäi sitä juustoa vielä ton verran, mutta kun mulla on tätä mozzarella juustoa, niin mä laitan tähän päälle nyt mozzarella juustoa. Ja sitä majoneesia mä en laittanut tähän nyt mihinkään ollenkaan. Eli nyt mä laitan tähän päälle mozzarella juustoa. Tomaatinkin päälle. Aurajuustoa on täällä sisällä. Sitä nyt laitetaan päälle. Ai että. Onpas ihan. Varmasti tulee hyvä. Ja uuni on, odotetaan kun ihan kohta saan sen uunin tuossa, niin sitten paistetaan. Mä leikkasin sen tomaatin 4 osaa ja halkasin sen tänne. Ja laitoin juustot päälle. Näin. Ja nyt uuniin. Sinne meni uuniin. Uuni on mulla nyt 200 asteessa. Ja antaa sen olla siellä semmoinen 10-15 minuuttia. Katsotaan sitten, kun alkaa toi juusto sulamaan. No niin. Nyt tämä on ollut 15 minuuttia täällä uunissa. Ihanat värit on tuolla ja en anna olla enempää. Tää on aivan mielettömän hyvän näköinen näin. 200 asteessa. Ihana. Varmaan hyvä. Ai että kun kaunis ja ihanaa naposteltavaa. Ai että. Siis tästä tuli ihan mielettömän hyvää. Todella helppo valmistaa ja tänne voi laittaa kaikkia tähteitä. Kattokaa nyt. On kyllä ihanasti juusto sulanut.
jäähän nyt herkuttelemaan tätä näin. Peukuta, jos tykkäsit videosta ja kommentoi. Aiotko tehdä? Varmasti hyvä. Tää on vähän kuumaa, niin mä nyt rupean vielä tässä maiskuttelemaan. Mutta ihan varmasti on hyvä, sen tiedän. Sen verran hyvät ainekset on. Tilaathan kanavan, jos et ole vielä tilannut. Moikka! Olihan sitä pakkomaista. Tää on ihan mielettömän hyvä. Ihan todella hyvä.